Se on moro, täällä Miisa ja tänään vuorossa on viimeaikaisia suosikkeja. Pahoittelut, mun ääni on ihan pikkusen maassa, mä oon ollut pitkään kipeä, mutta kyllä tää tässä. Aivan ensimmäisenä mä haluan kertoa teille aivan ihanasta leffasta, jonka mä kävin katsomassa 2 eri kertaa elokuvateatterissa. Ja se on Me Before You, eli suomennettuna Kerro minulle jotain hyvää. Huuto itku oli niin lähellä. Siis mä en tiedä, onko mä jollain tavalla masokisti, kun mä halusin mennä katsomaan sen leffan uudelleen. Ja vaikka mä tiesin, että mä tuun itkemään siellä ihan törkeästi. Jos et ole nähnyt sitä leffaa, niin yrittäkää saada se jollain tavalla käsiin. Nimittäin mun mielestä sitä ei enää pyöri leffateattereissa, mutta sit kun tulee DVDt ja semmoset hommelit, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Mä ainakin meinaan ostaa sen DVDn ja pakotan Tomaksen katsoa sen ja katson, että onko sillä sydäntä ollenkaan. Jatketaan tämmöisellä katselulinjalla, nimittäin minä ja Tomas ollaan katsottu ihan super innoissamme Netflixistä sarjaa nimeltä Blacklist. Se on ihan törkeen hyvä, se on oikeesti niin hyvä. Kannattaa katsoa, jos etsitte uutta katsottavaa. Ja sitten toinen, Gilmoren tytöt. Herregud. Siis te suosittelitte sitä mulle. Ja mä ajattelin, että no mä annan sillä nyt niinku chancein, että katsotaan minkälainen tää on. Ja se on niin hyvä! Se on niin hyvä, siis oikeesti mä voisin katsoa sitä 10 jaksoa päivässä. Se on niin semmonen hyvän tuulinen. Ja parasta siinä on se, että ne syö koko ajan. Oikeesti tulee itselle hyvä olo, kun silleen, että no en mä ehkä syökään niin paljon, kun noi syö noin paljon. Ja parasta siinä on myös se, että kun sä aloitat sen sarjan, niin sulla on vielä 7 tuotantokautta kattomatta. Tätä seuraavaa tuotetta ei voi hehkuttaa liikaa. Mä oon puhunut tästä mun Instastorissa jo aika paljon. Ja se on Two-Faced Better Than Sex -maskara. Te suosittelitte tätä mulle. Oikeesti olette niin parhaita, että te suosittelitte aivan niin kuin parhaita juttuja. Pääsin ostoksille Sephoraan, kun olin Ruotsissa tuossa viikko sitten. Ja ostin tämän. Ja oikeesti kyllä tää on maailman paras ripsari. Siis hands down. Tälläkin hetkellä mulla on vaan tätä ripsaria, koska mä en ees oo jaksanut laittaa eyelinerita sen takia, koska mä haluan vaan niin kuin hehkuttaa tätä mun silmissä. Jos meikkilinjalla jatketaan, niin Nyxin Lingerie Lingerie, miten lausutaan, Liquid Lipstick sävyssä Bedtime Flirt. Mulla on sitä tällä hetkellä huulissa. Tätä on mulla oikeesti varmaan joka päivä. Tää on siitä hyvä, että sä lämäset sitä sun huuliin, niin sit se silleen niinku kuivuu ja jähmettyy heti. Ja susta tuntuu siltä, että sulla ei edes oo mitään huulissa, mut silti se näyttää tosi kivalta. Nyt elämme aikaa, kun on syksy, alkaa tulla kylmä. Huulet kuivuu, huulet on semmoset korppuhöppelit. Jos haluat kokeilla sun huuliin sokerikuorinnan sijaan jotain muuta kuorintaa, niin Lushin Bubblegum Lip Scrub is heaven! Tää tuoksuu niin hyvältä, että musta tuntuu, että mä menen tästä pilveen. Eli basically, jos haluat vähän niin kuin tyyrimmän version huultenkuorintaan sen sokerin sijaan, niin tämän seuraavan jutun mä oon nähnyt todella monen tubettajan suosikkivideoilla, ja se kertoo vaan siitä, miten hyvä tää tuote on. Mä sain tän itse Tubeconissa, kun Nyxin porukka oli meikkaamassa mua, niin sain sitten tällaisen jutun testiin, ja se on Strobe of Genius Illuminating Paletti, eli highlighteripaletti. Ja tätä ei voi vaan niinku hehkuttaa liikaa. Mulla on tällä hetkellä sitä highlighterina poskipäilläni ja it's just great. Mä tykkään varsinkin tästä ja tästä. Joskus poskipunainen voi käyttää tätä. Mut siis viimeinen meikki-juttu. Tää on myös Sephorasta Too Facedin aivan ihastuttava bronzeri. Mä oon mun mielestä nähnyt Zoellalla tän ja halusin kokeilla. Tää on niin kaunis tää paketti ja tää on niin kaunis tää sisälmys. Siis täällä on 2 eri bronzerisävyä, sitä on mulla itse asiassa tälläkin hetkellä. Ja Anastasian contourkit on nyt hyllyllä vähän aikaa, koska mä keskityn vaan tähän. Ihana. Seuraava juttu on myös vähän random. Se on täällä. Arvatteko jo mikä se on? Se on kiivi. Mä yksi päivä olin kaupassa ja mietin, onkohan mä enää allerginen kiiveille, koska mä oon ollut mun koko elämäni tosi allerginen niille. Kokeilinpa läpällä, että kuolenko. Kokeilin, mun suuta ei kutittanut yhtään.
ei tullut mitään allergisia oireita. Mä en oo enää allerginen kiiville. Ja mä oon oikeesti tän viime kuukauden aikana syönyt niitä mun koko menneen elämäni eestä. Kiivi on niin hyvä oikeesti. Ja se on niin artsyhedelmä, siitä saa kivoja kuvia. Tätä paitaa mä etin todella pitkään. Kaikki nettikaupat läpi, ei löytynyt omaa kokoa. Sit vihdoin boots.comista. Tadaa! Tommyn! Tää ihana kollegepaita. Ja mä rakastan tätä. Tää on oikeesti paras kollegepaita ikinä. Tää on niin pehmeä ja tää on niin ihastuttava. Viimeisenä suosikkina Instagram-storit. Mulla ei oo Snapchattia. Te kysytte multa joka päivä, onko mulla Snapchattia. Mulla ei ole Snapchattia. Mä en ikinä kokenut, että Snapchat olisi mun juttu, mut Instagram on vahvasti mun juttu, joten tää Insta-story oli musta tosi kiva lisä. Se jakaa mielipiteitä, mut musta se on kiva juttu. Mä oon sitä päivitellyt silloin tällöin. Ja se on nice. Tässä oli kaikki suosikit tältä erää. Kertokaa kommenteissa. Apua, mun ääni rupee loppumaan. Kertokaa kommenteissa vaikka, että mitä teille kuuluu ja mille te olette allergisia. Että ootteko te allergisia kiivillä niin kuin mä olin. Nähdään perjantai-videon parissa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Moi moi!